Hei, tänään avataan uusi versio Nokia 3310. Se puhelin on siis tässä. Ja tämä on uusi versio siitä vanhasta Nokia 3310. Ja tämä on nyt punaisena versiona tässä. Tässä videossa siis avataan tämä puhelin. Sitten meillä on tässä DNA Super Prepaid, joka laitetaan siihen myöskin sitten ja 20€ lataussetelin. Tässä on nyt vertailuvuoksi tällainen alkuperäinen Nokia 3310, niin kyllähän se vähän erilaiselta näyttää, mutta siinä on kuitenkin jotain samaa tunnistettavissa. Avataanpas paketti, sen enempiä miettimättä. Tässä on siis 2 megapikselin kamera, Snake-peli esiladattuna ja akun kesto on aika hyvä ainakin tämän mukaan. Miten tämä on oikein tarkoitus avata? Aha, näin, täältä. Eli tässä ensinnäkin on tämä puhelin. Mä sanon tähän väliin sellaisia juttuja, että nyt tosiaan on tällainen ulkovalaistus käytössä, eli se on ehkä vähän parempi kuin se pelkkä lampun valo. Vanha ja uusi. Uusi on hieman ohuempi, mutta vähän leveämpi. Tuon itse puhelimen lisäksi täältä löytyy myös laturi. Tällainen micro-USB-laturi on täällä. Eli ei ole sellainen vanha laturityyppi, sellainen pyöreäpäinen. Ja laturin pituuskaan ei yllä sille vanhalle tasolle. Löytyy myös kuulokkeet, jos haluaa musiikkia kuunnella tai muuta. Akku ja sitten vielä pikaopas suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Muuta tällä paketissa ei sitten olekaan. Ja tosiaan näiden uusien Nokia-puhelinten valmistaja on HMD Global. Eli ei ole niitä alkuperäisiä Nokian puhelimia. Laturiliitäntä löytyy päältä ja kuulokeliitäntä vierityssnäppäin. Tässä toimintanäppäin kaikki muut. Kamera löytyy myös tästä mallista. Kaiutin on täällä takana tuossa. Mutta aloitetaan nyt siitä, että laitetaan tänne akku ja SIM-kortti. Tuosta käännetään, jolloin saadaan tämä auki. Joo, tämä on itse asiassa aika yksinkertainen tämä avausmekanismi, eli ei ole niin hankala kuin esimerkiksi tässä alkuperäisessä Nokia 3310, koska tässä on tämä outo nappi, josta pitää yrittää jotenkin, ja tämä on lisäksi mennyt rikki tässä kyseisessä puhelimessa, tämä kannen lukitus, niin no, meillä on tämä DNA Super Prepaid, niin se on varmaan ihan hyvä avata tässä kohdassa. Täällä on ohjeet, asetetaan SIM-kortti puhelimeen, laitetaan virtaeräppäivän PIN-koodi, ja sitten se on valmis. Täällä on tämä liittymäkortti. Joo, minä en voi näyttää tuota puolta, koska siinä näkyy puhelinnumero ja muuta. Mutta tuosta raaputetaan sitten ja siellä on ne PIN-koodit. Tässä puhelimessa on siis microSIM, joten otetaan tästä irti. Tässä olisi nyt siis minisim, mutta tarvitaan microSIM. Tuosta voi irrottaa 2 osaa. Tuo valkoinen on siis nanosim ja sitten kun tuosta 1 osa irrottaa, niin se on microSIM. Tässä on myös tuki 2 SIM-kortille. Laitetaan tämä tänne SIM-1 paikkaan. Ja sitten akku paikalleen. Tänne. Tässä vaiheessa tämä puhelinta voisi olla hyvä ladata, joten ladataan sitä jonkin aikaa nyt sitten. Mennäänpäs katsomaan. Tuolla on laturin kuva. No, jatketaan sitten, kun se akku on hetken aikaa latautunut. No niin, nyt tämä puhelin on latautunut jonkin verran. Ei ihan täyteen, mutta ei jaksa odotella niin kauan. Laitetaan se päälle. Siellä on siis nyt akku ja SIM-kortti sisällä. Hei, tehdään määritykset. Mitä kieltä käytetään? Suomi. Syötä SIM 1 PIN. OK. Haluatko asettaa ajan ja päivämäärän nyt? Voit vaihtaa myöhemmin. Laitetaan nyt 24 tuntia kello päällä. Kiitos, että olet Nokia 3310 3G. Jatkapalla hyväksyt HMD Global tietosuoja käytän. Okei, nyt se on valmis sitten. Valikko on siis tämän näköinen. Täältä löytyy soittotiedot. Oho. Galleria, Snake, viestit, internet, mobiilistore, kamera, Facebook. Tällaiset. Täältä löytyy myös kamera. Tässä vaiheessa voitaisiin lisätä nuo 20€ puheaikaa tänne kortille. Eli se toimii niin, että raaputaan nämä numerosalit tästä ja näppäillään komento tähti 104 tähti ja sitten lataustunnustarkistusnumero ja painetaan vihreää luuria. Raaputetaan tästä.
en näytä tämän enempää teille, joten... No, nyt se näköjään onnistui. Juu, sellainen on siis tämä uusi versio Nokia 3310. Ja video voitaisiin oikeastaan lopettaa sitten tähän. Hei hei!